No niin, se on Jonun yhden täällä taas ja tervetuloa uuteen videopariin. Tää on vähän pikainen ilmoitus, että mä aion tästä lähtien striimata luukut, koska mulla ei oo enää luukkuja mitä availla. Sori vaan. Ja mä aion striimata huomenna johonkin aikaisin siihen heti kun mä menen herään. Olen siinä alan striimaamaan lukui 22 luku. Alan striimaamaan loput luukut. Höpisen kaikkea ja tehdä jotakin vaan. Vaikka pelaa VV2 tai jotain muuta kakkaa, niin joo, ajattelin vaan ilmoittaa näin. Suunnittelin äsken tollaset loput luukut tulee striimaten. Ne luukut streamin kestää varmaan tunnin. Kai. Tai enemmänkin, mä niin. Mut joo, ei enempää. Tykätkää, tilatkaa, kommentoi ja moi. Terve! Tää terve, se on yhtä täällä taas ja tervetuloa uuden aineen ilmoitus, niin on klipin pariin. Nää on vaan pikkunen, miten vaan, ei kestä kauan. Niin mä ajattelin, että se, että tänään ja huomen ja sunnuntaina. Tänään ja huomenna. Noi. Luukut. Niu. Kello 16.00 alkaen. Ja siitä eteenpäin. Vaikka sinne. Kello. En mä osaa vielä sanoa mitä kello määtyy. Mä lopetan. Ja sitten sunnuntaina tekisin luvun numero 24. Kello 12.00 tai 13.00. Mä en osaa sanoa vielä. Juu. Tulla messiin. Ja ehkä tänään tulee kauneimman joululauluja tulee ehkä tänään livenä. Mä en tiedä, osa vielä sanoa. Niin, moi. Nyt etkä tilatko kommentoja, moi.